Ja siitä sukkana Playa del Inglesi bussi. Ehdin mä tuossa Puerto Ricon bussiasemalla ole varmaan ehkä 3 minuuttia. Kävi aika hyvä säkä. En ajatellut lähteväni tänne, mutta kokeillaan nyt tämäkin taas vaihteeksi. Nyt tässä Inglesin lähellä. Aika komeeta. Taidan mennä syömään seuraavaksi jotain. 29 lämmintä, että tarkenee. Joo, ei ole tälle päivälle mitään se ihmeempiä suunnitelmia, että katsoo nyt mitä tässä tekee. Täällä kun on noita kaiken näköisiä kaupustelijoita, niin yksi meijäs käydä riveleihin kiinni tuossa, kun hän väitti, että eihän mitään kauppaa mulle. Ja oli jotain rannekoruja ja muuta semmoista. Niin, meinas suuttua oikein, kun mä lähdin vaan pois paikalta. Täällä näkee kyllä kaiken näköistä. Yritti varmaan niin putsata meikäläisen rahat. Tai ainakin havitteli mun rahoja. Mutta semmoista se täällä on. En mä näitä paikkoja niin hyvin tiedä, että täältä nyt jostain könyä tonne. Polvet kiittää aina näissä kohdissa. On taas pikkusen rappuja täälläkin. Ja sitten vielä kun on rakot molemmissa jaloissa, niin no, tää on tätä. Sitten alkaakin melkoinen kävelyurakka taas. Täällä käy kyllä samoin tuuli, että en mä tiedä saako tästä mitään selvää, mutta ei mitään, mä lähden taapertaan. En ole varmaan ikinä nähnyt täällä näin paljon porukkaa, mitä nyt väkeä on ihan sikana. Mikäs siinä, kun 30 on lämmintä. Kyllä taas kannatti tännekin lähteä mun mielestä, kun bussilippu maksoi vajaa 3 euroa siitä Puerto Ricon bussiasemalta. Ja no, keli on nyt tietysti mitä parhain tämmöiseen beach-lyfeen. Täällä on kyllä niin kova aallokko taas, että ihme kun ei ole liputettu vielä tätä tai pistetty tuota uintikieltoa. Kattoo nyt. Itehän en tietenkään ottanut uikkareita mukaan, kun edellisellä kerrallakin kun täällä on ollut, niin eihän täällä saanut uida. Tai niin, ei täällä mitään uikkareita tarvisi olla pakosti. Mä tulin tosta just yhden semmosen alueen ohittemisen, niin kun, mä en tiedä onko se nudistiranta vai mikä se on, mutta se on täällä vähän semmoinen häilyvä käsite aina toi, että mikä se nudistirannan alue oikein on, kun väkeä painelee täällä ilman vaatteita menee. Niin no, itse mä en nyt kyllä lähde siihen. Kyllä täällä näköjään se punainen lippu on jo nostettu salkoon, että no, ei se silti ihmisiä estä uimasta.
Mutta semmoista. On täällä onneksi lämmin. Ei voi valittaa. Vilua ainakaan. Ei kun niin muuten itse asiassa. Tää kohta rannasta taitaa olla semmonen, missä on niin kun kokonaan toi uiminen kielletty. Tässä on semmonen pätkä. Taitaa olla niin kovia jotain pohjavirtauksia mitä liian. Joo, tosiaan. Tässä kohtaa on tommosia kieltokylttejäkin. Joo, muistin väärin tai puhuin läpi ja päähäni, mutta siellä se majakka jo häämöttää. Täällä on jotenkin mukavampi tällä päin niin kulkea tää ranta mun mielestä. Aikaisemmin aina kiertänyt niin tonne niin Inglesiin päin. Lähdin sitten Inglesistä tänne. Noniin, nyt on vaatteetkin taas päällä. Joo, mutta mä oon nyt onko tää nyt maspalomasia vai meloneerasia? En oo ihan varma. No, kai tää maspalomasin puolta. Täytyis varmaan taas kattoo joku ruokapaikka. Se on se Hyperdino Expressi. Taidaan hakea jonkun limppari sieltä. On rajun näköinen. Joo, on tää meloneerasia. Tää on vähän tällainen siistemmän näköistä seutua. Tuossa on jotain vanhaa asumuksen jäänteitä. Sinne ei varmaan nyt voi mennä penkoon paremmin, mutta op. Tommosia. Eipä noissa paljon näkemistä ollut ja sitten just kun mä en tiedä, olisiko tonne saanut mennä myllään sen paremmin. Elikkä en mene. Nyt on pakko kyllä palata takaisinpäin. Tonne johonkin menossa ja siellä ei näytä olevan yhtään mitään. Muuta kuin samanlainen kivinen ranta niin kuin tässäkin. Ei oo meinaa hiekkarannasta tietoakaan. Siinä olisi kasinokin peliongelmaisilla. Jos tosta nyt mitään näki. En kyllä yhtään muista, onko mä ennen näillä kohdilla pyörinyt, mutta joku paikat näyttää tutulta ja joku ei, että saa nähdä, mistä sitä itsensä löytää taas. Mä en ole ihan 100 varma, että onko tuolla edessäpäin olevassa liikenneympyrässä, että onko siinä sitten bussiasema. Katsotaan. Elikkä niin kuin tolla suunnalla. No, mä menen kattoo, että mitä siellä on. Kyllä mä oikein muistin. Siellä se bussiasema. Ja
tuolla on toi Savade. Tai ruokapaikka. Mä taidan mennä sinne taas, kun viime kerralla tuli se hyväksi todettua. Sitten chicken tom yumit tilaukseen ja iso olut tietysti. Ai kun se tykkää. Tommonen pieni välinäppäinen tähän kohtaan. Tämähän on vaan tämmönen alkupala systeemi, mutta toi en viitti nyt vielä syödä kauhean paljon. Jos kävis tänään sitten vetää joku pihvi sitten Puerto Ricossa. Mutta tää on hyvä. Sopivan tulista ja mausteista. Tota paikkaa voi suositella kyllä. Ettei sitä ainaista peppersteikkiä vedä. On hyvät ruuat. Mutta yllättävää kyllä nyt tällä kertaa tarjoilija oli kovin pohjoismaalaisen näköinen, että ei ollut ihan sitä Thaimaata kyllä nyt paikalla, mutta eipä se mua haitannut. Ruoka oli edelleen pirun hyvä. Ja aha, katsotaas pysähtyykö näet juuttaa täällä. Sitten vielä arvotan tästä pussi Puerto Rico. Mä tietysti myöhästyn taas. Niin kuin joskus kävi sillä että menisköhän toi? Just vissiin ehdi. Tosta kävi kysyä, että onko menossa Puerto Rico ja se näytti, että tää taaempi pussi menee sinne. Nyt menee smoothisti kyllä. Ihan sukkana. Sukkana Puerto Rico pussiin. Samalla lailla mitä tuossa aamupäivällä kun mä lähdin Inglesiin, niin ihan sukkana pääsin. Näin se pitäisi aina mennä. Täytyy koettaa kuvata noita polttoaineiden hintoja. On pikkasen halvempaa kuin Suomessa. Dieseli näytti olevan 131 ja onko toi 95, 98 euro 20. Ihan jees. Tässä nyt tulee vähän tämmöstä paskasen lasin läpi kuvaamista. Mutta ei mitään, koittakaa kestää. Sitä meinaa riittää varmaan. Sillä lailla. Sitten vaan kämpillä suihkuun ja miettii sitten, että mitä tänään vielä tekis. Mä luulen, että menee noiden virvokkeiden nauttimiseen. Sitten vois käydä syömässä sen perinteisen pippuripihvi. Jalat on kyllä niin kipeät nyt, että ei viitti paljon ylimääräisiä ravata enää tänään.
Siinä oli jollain näppärä viinipäkitsi. Siinä oli viinilasit mukana. Ei ehkä ollut sitä halvinta kyykkyviiniä. Kattelin, että siivoojat on taas käynyt. Kyllä. Onko tuotu toinen pyyhe? Ei. Mulla oli ylimääräinen pyyhe täällä tietystikin. Niin ne vei sen toisen jossain kohtaa pois. Mutta eipä se mitään haittaa. Nyt pikkasen huilia ja sitten katsotaan ehtoon meininkejä. Taas täällä ostoshelvetissä. Mogan Mall. Mutta täällä pitäisi olla joku valoshow tänään. En tiedä, onko. On kai. Mutta itse asiassa ajattelin mennä yhteen pihvipaikkaan täällä. Tää menikin parkkihalli. Mennään takaisin ylöspäin saman tien. Oli entrecoteta mediumina, sienikastiketta, kanariaperunoita, mojosoosia ja voisi luonnehtia paikkaa semmoiseksi, että pikaruokapaikka yrittää olla niinku pihviravintola. Ei ollut ihan mun juttu. Ei tarvitse toista kertaa mennä. Taika no en mä tiedä. Voi olla, että sen paikan noi hampurilaisjutut ja sen semmoset ois ollut ok. Ja itse asiassa mä menin sinne lähinnä sen takia, että se olisi ollut dry age liha. Netin mukaan sitä olisi saanut jotain 100 gramman biittejä. Ja mä olisin semmoisen halunnut, mutta tarjoilija sanoi, että ei käy. Että se on minimissään noin kilo sitä lihaa ja se on niinku 2 tarkoitettu. Siinä vaiheessa jo alkoi menee maku niinku paikkaan, mutta no tää on tämmöstä valittamista. Aina ei voi voittaa. Että hienot oli puitteet kyllä ja kaikki näytti niinku hyvältä, mutta kyllä se ruoka oli semmoista niinku, no niin kuin sanoin, pikaruokapaikka yrittää olla pihviravintola. Ei mitään, mä jatkan tästä iltaa. Saatan ehkä ottaa muutaman oluen tuossa matkalla vielä palaillaan. Yeah. Oh, Arginine. Yeah, Arginine, but I don't know. Buster.
Toi on halpaa kimpun päästä, se on 300 € tai jotain. Olis tää pata negra? Pata negra. Pata negra. Niin. Mä maistan. Pitäis olla vähän hetken, mikä hakee. Oo hyvä. No, you're friend of Putin. No, You I'm have to not. be careful. No, no. Putin is very close to you, so you have to I'm be not a careful. friend of his, Why but you scare him now? I know him very well. You know him. No niin. Kello on varmaan 2:30. Saa tästä klampsia tonne kämpille päin. Tuli tuossa yhden suomalaisen kanssa pyörittyä tuo. Käytiin Arkinen Kinissä. Siellä katsomassa vähän paikallisia meininkejä. Ja no ei siinä mitään. Myöhäiseksi venytääkin ehtoo. Nyt mä kipasen kämpille, hippulat vinkue. Se on niinku suunnitelma. Melkein olisi kannattanut ottaa taksikin tälle matkalle. Vaikka viimeksi joku intialainen taksikuski vittuili siitä, että en mä Suomessakaan ottaisi 500 metrin matkalle taksia, mutta todellakin ottaisi. Jos on jaloisa rakot ja 2 kassillista jotain ostoksia kannossa, niin saattaisi ottaa. Mutta täällä se ei ole niinku mikään semmoinen kynnyskysymys. Taksi on kuitenkin niin halpaa, että ja sen saa koska vaan. Meillä päin se ei ole niin sanottua, että sitä taksia edes saa. Saati sitten, että se maksaa yhtäkkiä x10 €. Hetkinen. Täytyy nyt oikein katsoa, että mihin päin mä oon menossa. Kyllä mä oikeassa suunnassa on. Siellä se kämppä siintää jo. Oikein hyvä, oikein hyvä. Vanha tuttu posti officekin tossa noin. Mun naapurissa valot. Onkohan ne nyt viimeistä päivää? Se oli vähän niinku kovan päivän ilta. Joo. No, nyt on sunnuntai. Eletään sunnuntain puolta. Niin, eipä kai tässä mitään ihmeellistä ole sitten päivällä. Täytyy nyt katsoa, että meneekö tonne rannalle pötköttelee ja uimaa. Mut semmoista. On luomisen tuskaa taas. Vai onko huomisen tuskaa? En tiedä. Eikä se nyt niin on väliäkään. Joo. Ilta lähti niin sanotusti hanskasta.